appia vaan, anna mennä. No mennä vaan. Hyvin mennä. No mennä vaan. Anna mennä. Pidä. Anna mennä nyt. Come on. No mennä vaan. Hyvä. Anna mennä vaan. No mennä vaan. Hyvä. Just noin. Jani, anna sieltä se pädi. Rauhassa, anna mennä. Anna mennä vaan. Hyvä, rauhaa. Rauhassa vaan. Tuo se krimppi kauempana oikealle käden. Siinä. Ihan tunnettomat. Vasenjalka siihen vuoren huippuun. Nyt se huukki sinne rauhassa. Tarkkaan vapaa. Hyvä. Rauha. Tarkkaan vaan. Yes. Jees! Hyvä! Jees, vittu, mulla on niin tunnettomat sormet, ettei usko, että pelattiin. Hyvä. Hyvä! Joutu vähän antaa yrkkää. Hyvä!